joku vuoten verinen video, eli vuoden viimeinen päivä. Kello on ton verran. Nopea vuosikertaus. Ja en mä tiedä. Ei mitään muuta varmaan. Eli tänä vuonna tää on ollut mun elämän paras vuosi tähän mennessä. Ihan mahtavaa. Mä oon tavannut ihan hirveästi ihmisiä. Niin kuin positiivisella tavalla paljon ihmisiä. Lähentynyt ihmisten kanssa. Mulla on tosi paljon nykyään kavereita. No sit mun omat, niistä henkilökohtaisesti ei ole niin väliä. Mut mä en oo jaksanut täällä YouTuben puolella olla kovin aktiivinen. Etenkään näin viime kuukausina. Mut mä koitan ensi vuonna olla vähän aktiivisempi. Ja nykyään mä paljon aktiivisesti TikTokissa. TikTok on taivas kettunen. Mulla ei oikein mitään ideoita motivoita YouTubeen, niin mä en ole ollut kovin aktiivinen täällä siksi. Ensi vuonna, en mä tiedä, muista vaikka kertoa mun uuden vuoden lupauksen, mä en ikinä muista, mitä mä oon kertonut näissä. Niin mun uuden vuoden lupaukset on, että mä kasvan ihmisen ja niinku, lupaan silleen niinku, että mä kasvan ihmisen, parannan elämäntapojen, niinku, muutan tyyliä, ulkonäköä, muutan mun huonetta ja tälleen. Ja sit, että mä alkaisin, tai en mä tiedä, mä panostan tosi paljon kouluun, mutta että mä panostaisin vielä vähän enemmän. Ja mulla taisi olla vielä joku muu, mutta en mä tollaista muista. Ja sit, että mä niinku ylipäätään olisin niinku kivempi muille ja tälleen. Ja joo.